Morjesta. Nyt on talvi tullut. Lunta tuli tuossa viikonloppuna 15 senttiä. Ja se on tietysti tuonut vähän omaa ohjelmaa siihen ja vähän joutunut auraalle pihaan, mutta tosiaan tästä innostuu nyt tänään, kun nyt vähän muut hommat tehty, niin tosiaan keissiä pulaamaan ja kaseen vaihdettu startti. Ja tää piti vaihtaa jo muokkauksessa, mutta sitten mä heitinkin kultivaattorin ton New Hollandin perään ja tää jäi. Eli startti lopetti kokonaan toimintansa. Ja nyt siihen on vaihdettu tosiaan uusi startti. Vähän pienemmän näköinen mitä alkuperäinen oli. Eli originaali on tossa, anteeksi sotkuisuus, mutta originaali on tosiaan tuossa pihassa. Vähän koko ero, ehkä enemmän. No tosiaan siihen vaihdettiin starttia. Mä olen pitänyt, että tuossa on akut ihan loppu ja ei ollutkaan akut loppu. Eli startti on ollut jo pitkän aikaa vähän hidaskäyntinen ja mä oon pitänyt sitten tosiaan, että akut hyytynyt, mutta nyt se näyttää ihan hyvältä. Kone lähtee mallikkaasti käyntiin, mutta tosiaan kone tuli tänne likaisen suoraan muokkauksilta. Pienellä pesulla tuli tänne ja tosiaan tää se on täyttänyt hallia turhan takia ja nyt tosiaan putsaan akkukotelon. Täällä on vähän hölmö järjestelmä. Siitä nyt voi syyttää itteensä, eli aikanaan kun tehtiin päävirtakytkintä, niin tehtiin akkukotelon kanteen tällä luukku. Siinä oli kumit, mutta ne on joskus tullut otettua pois näiden kaapeleiden takia. Ja sinne pääsee tosi paljon kuraa ja se menee noiden akkujen päälle ja ton akkukotelon taakse, niin kuin näkyy. Tuolla on paljon savea. Ja sitä täytyy nyt putsata pois ja akkujen navat hioo. Samalla mä teen tuolla tosiaan keissin ohjaamossa vaihdon vipu on tosi jäykkä, niin mä ajattelin, että mä otan vaijerit sieltä auki ja vähän rasvailen niitä ja niin edespäin. Tähän on tarkoitus nyt tehdä vähän huoltoa, eli perusmoottoriöljyvaihdot, jäähdyttäjän suodatin, polttoainesuodattimet vaihdetaan tähän nyt ja kevääseen mennessä peräöljyjä ei vielä muistaakseni ollut huoltokirjan mukaan tarvinnut vielä vaihtaa, siis oman huoltokirjan. Saattaa olla, että vaihteiston paineakkuihin lisätään vähän typppainetta. Siellä on muistaakseni 20 asteen lämmössä noin 8,5 baaria, jos mä oikein muistan, niin huolet joutuu lisäämään. Niitä on silloin tällöin lisätty. Se merkittävästi vaikuttaa tuohon vaihteiston toimintaan. Lähinnä aluevaihtojen, siis eihän täällä nyt alueita tuossa vivussa on, mutta sen huomaa, että muutamas, oliko se nyt 6 ja 10 ja 12-13 välillä oli jonkunlainen alueenvaihto. Niin ne tuntee sitten, jos tuo typpipaino on alhaisena. Sellainen projekti olisi nyt tässä tosiaan vaijereiden rasvaus ja semmonen olisi sitten kone varmaan vähäksi aikaa tonne talliin, otetaan tähän muita koneita ja sitten vähän keväämällä tehdään sitten puunaus ja rasvaus ja sellaiset huollot. Mahdollisesti vaihdetaan eturenkaita tai sitten ei. Tarjouksia on nyt kyselty ja mietitään niitä edelleenkin mitä tehdään. Eli tarkoitus olisi, täällä on 650 650 38 takarenkaat, niin eteen olisi kanssa ollut tarkoitus 540 65 28. Nyt siellä on 16.9. Niin olisi ehkä parempi. Tai sitten vaihdetaan nämä pari pyörät tuohon vetäviksi pyöriksi. Tai etupyörien paikalla. Mutta saa nähdä. Eli kase on vuosimalli 90. Noin 6000 tuntia ajettu. Ei siis paljon mitään amerikkalaiselle. 720. Ohjekirjan mukaan 180 hevosvoimaa, mutta me ollaan pikkasen piristelty tästä voimia hiukan enemmän ulos, mutta ei mitenkään merkittävästi. Et sanotaan 200 vähän reilu pintaa. Sellainen tasainen veturi. Ei tätä oikein nyt muuhun tullut käytettyä kuin ihan puhtaaseen vetämistarkoitukseen. Ei ole kiva nostolaite koneena, mutta hinattavilla koneilta on rauhallinen ja mukava kone. Sellainen tasainen murina kuuluu Cumminsista. Eli 8.3 Cummins moottori, täällä on turboahdettu. On niinku voimanlähteenä. Eli periaatteessa sama moottori, venttiileitä vähän vähemmän kuin tuossa 8040 New Hollandissakin. Että
sama 8.3. Todennäköisesti varsin aika samanlainen perusrunko. Lohko tässä on. Eli voimahan tästä pystyy ottamaan vaikka kuinka paljon ulos, mutta ei se ei ole se olennainen idea tässä. Tämä on muutenkin kiva veturi sen puolella, että aika rauhallinen kone ja tässä nyt vähän jo sisustaa puretaan. Sisustaa on 90-luvun amerikkalainen, sanotaan että jonkun askeettinen digitaalimittaristo löytyy. Niin edespäin, että hirveästi täällä ei ole apumiehelle tiloja. Penkiksi on vaihdettu Grammerin Professional Pro, Grammerin niin kuin toisiksi kalleen penkki. Mun mielestä se on tosi hyvä ja sen puoleen niin kuin toimiva tuohon tällaiseen ajamiseen, tukee selkää ja on muutenkin hyvä. Amerikkalainen penkki on aika leveälle selälle tarkoitettu ja sen takia ei ihan paras tukeva. Tosiaan käsikaasu vaihteisto eli täys power shifti ilman kytkintä vaihdetaan 18 vaihdetta ja 2 pakkia. Ei kun anteeksi, 4 pakkia. Nyt puhun höpsää. Eli tällä mä sanon tätä rautakangesta tätä näin, mutta se on aika jyhkeä. Tässä on nyt irti, kun mä tosiaan tonne sisustaamme rasvaamaan. 4 hydraulilohkoa, virtauksen säätöjä, nostolaitevipu, nostolaitenappi, lukko, neliveto, valastuksia. Kone on vähän nyt siis tosiaan, niin kuin mä sanoin, että tää on niin ollut nyt suoraan muokkauksesta, tuli silloin syksyllä sisään, kun tuo startti kiukutteli. Eli me joudun jakoavaimen lyömään sen käyntiin startin navoista. Toin sen tänne. Niin sen takia on vähän likasta. Tosiaan mittaristo vähän näkee hetkinen tiltereliissä siinä. Anteeksi, kameran heilunta. Niin keissin mittarista näkee siitä. Digitaalimittaristo. Täällä on myös eräänlainen ajotietokone, pystyy pintaloja mittaamaan niin edespäin, mitä muuta. Mikä on tänne niin tavallaan, kun tätä on pikkasen nostettu voimia ja välikäytöllä ääripäässä, niin on pakolakaasun lämpömittari. Se kertoo moottorin kuormituksesta sen verran, että silloin jos noustaa tonne keltaiselle, niin sitten ajetaan vähän liian koneen äärirajoilla. Se on ollut sellainen hyvä ohjenuora tässä meidän käytössä. Otetaan toi tiltti tosta ylös. Siinä muuten hienosti keissin leipali. Eli 1842 on kase perustettu. Ylhäällä on pyyhkijät, lämmitys, puhallinnopeus, ilmastointi. Tässä on kyllä ilmastointi, se välillä kiukuttelee, eli joku anturi tuolla kiukuttelee ja siihen ilmastointikorjaaminen ei löydy enää osia, mutta välillä toimii mahtavasti. Eli sieltä näkee vähän, että mä voin tuossa kohta pyörähtää, mikä siinä on järjettömyys. Tai no, otan se järjettömyys, eli tossa takana, näkyykö tosta kameraan? Otetaan tällä vähän taivutellaan kameraan. Eli tuossa on niin takailmanotto, eli kaikki pölyt imetään tyylikkäästi sisään, joka on niin kuin melkoisen hölmö systeemi, mutta sille ei voi mitään. Joo, polkimia on tosiaan perinteiset. Kytkin. Tämä ei ole kytkin, tämä on hidastus Polyglot ohjekirjassa. Eli periaatteessa liikkeelle lähdössä missään ei sitä tarvita. Tämä on lähinnä silloin, kun otetaan peräkonetta kiinni, tätä käytetään. Kaasupolju, mutta mä ajan pääsääntöisesti käsikaasulla, koska tätä voi hyvin ajaa niinkin. Jarrut. Nämä on jotenkin hydraulitehosteiset tai siellä jotain tekee. En ole sen enempää perehtynyt. Hytti ei niin sinänsä ole kauhean iso, mutta täällä on niin ihmeellisiä turhia tiloja tehty sitten. Tabletti, tässä viljelymuistiinpanoja kirjataan ja voi katsoa YouTube-videoita samalla. Sitä mä olen tehnyt. Nyt tää menee änkyttämiseksi, mutta tällainen kone. Voiman ulosotto, 2-nopeuksinen tonnia, 540. Ja joo, en mä osaa tässä muuta kertoa. Tässä nyt keissistä pienesti varmaan jossain vaiheessa täytyy tehdä vähän parempi kun saadaan liikkeelle ja putsattu ja puunattu, mutta nyt tosiaan tää on pölyinen, likainen, pieniä huoltotoimenpiteet tehdään ja
pulataan ja katsotaan, että kaikki on ok. Ja sitten laitetaan hetkessä aikaa tuonne latoon, otetaan muita koneita sisään ja sitten vaihdetaan tähän öljyt ja niin edespäin kaikki temput. Miksi en vaihda nyt öljyjä, niin mulla ei ollut varastossa kaikkia suodattimia, mutta täytyisi käydä hakemaan tuota kaupungista niitä tai tilata. Ja sen takia mä en nyt tee öljyhuoltoa. Mun tulee tää Scania tulee öljyhuoltoon itselleni ja sen semmoista. Mutta nyt tehdään tällaisia, kun tää keissi on täällä sisässä, niin tehdään tämmösiä jutskia. Joo, tällainen video tällä kertaa.